No niin, hyvää iltapäivää kaikille ja terveisiä tuosta kulttuuriyhdistys Kalevalaiset. Sen puheenjohtaja Leila oli mulle postin tuoja, eli hän oli käynyt Tove Janssonin 100-vuotisnäyttelyssä Helsingissä. Se on ollut siellä eri medioissa esillä ollut asia, ja kun Tove Jansson oli taiteilijana hirmu monella alalla mukana, hän teki sarjakuvia sanomalehtiin, maalasi perinteisiä tauluja, kirjoitti kirjoja, osallistui niihin teatteriesityksiin, joissa muumeja esimerkiksi dramatisoitiin teatteriin, niin se Leinan mukaan se näyttely Helsingin Ateneumissa on hyvin iso, ja tietysti tämä taidehistorioitsija Tuula Karjalainen, hän oli tämän syntymän 100-vuotispäivän takia tiennyt jo useita vuosia sitten, että uusi niin tämmöinen koko Tove Janssonin elämää koskeva elämäkerta on kiinnostuksen kohteena tänä vuonna. Ja kun sain tämän, niin minä huokasin helpotuksesta, koska oli helpompaa laatia tämmöinen alustus yhden elämäkerran perusteella, kun ruveta kahlaamaan läpi niitä monia muistelmia, joissa kyllä Tove Janssonista on puhuttu. Ja hänestä on myös tehty haastattelukirjoja yksittäisistä taidealoista. Just muumeista on käyty kysymässä häneltä, ja sitten kuvataiteesta esimerkiksi Erik Kruuskop, joka oli HBL:ssä pitkään kuvataidearvostelijana, niin hän teki 90-luvun alussa tästä juuri perinteisestä Tuven maalaustaiteesta kirjan. Mä voisin tästä antaa semmoisen arvion tästä Tuula Karjalaisen elämäkerrasta, että tämä on hyvin selkeästi jaoteltu. Ja varmaan se ansio on juuri se, että koska Tove Jansson elämänsä aikana uskalsi vaihtaa sitä painopistettä, mitä niin kuin ilmaisumuotoa hän eri ikäkausina käytti ja eri vuosikymmeninä, niin silloin Tuula Karjalaisella oli mahdollisuus niin kuin tematisoida tuon elämäkerran luvut sillä tavalla, että jos teistä jostakusta tuntuu, että minä tunnen ne muumihahmot sarjakuvina, että en minä siitä asiasta enää halua lukea. Mutta jos haluaa lukea vaikka Tove Janssonin ystäväpiiristä, niin siellä on erillinen luku sellaisista aiheista, tai sitten juuri, jos ei ole koskaan nähnyt Janssonin tauluja, niin siellä on hänen maalauksista oma lukunsa. Paluu maalaukseen 8. luku, joka alkaa sivulla 219, on hyvin selkeä kohta sellaiseen. Sitten varmastihan maailmassa tämän muumien suosion takia on semmoista hyvin niin kuin, innostunutta niin kuin Jansson-harrastustakin. Ja voi vaan arvata, että Suomessakin on paljon semmoisia julkisia tiloja, joissa on jo totuttu siihen, että Tove Janssonin taiteen ystävät tulee katsomaan niitä Janssonin liittyviä julkisia taideteoksia, joita hän teki myöskin, varsinkin 50-luvun alussa. Ja mä sanoisin, että tässä elämäkerrassa noin sivulla 185, niin siellä on katkelma, josta voi ikään kuin bongata sitä, että minkälaisiin kaikkiin paikkoihin hän teki näitä, niin kuin sanotaan, freskoja, tai voi suomeksi sanoa monumentaalimaalauksia. Ne on monesti ollut myös niin kuin, tilojen restauroinnin myötä joutuneet siirtämäänkin niitä. Mulla on tässä nyt tämä lista, minkä kirjoitin ylös tuosta elämäkerrasta. Esimerkiksi silloin 50-luvun alussa Tove sai Helsingin kaupungilta tilauksen, eli sinne Helsingin kaupungin niin kuin, juhlaruokasaliin hän teki semmoisen ison seinämaalauksen, mutta sitten kun se kaupunki remontoi sen tilan, niin se fresko on siirretty Helsingin ruotsinkielisen työväenopiston Arviksin tiloihin. Sitten voi kertoa ihan toisenlaisia esimerkkejä, kun voi sanoa, että nämä seinämaalaukset on käyttötaidetta. Niin Helsingin ulkopuolella Pitäjänmäellä on Strömbergin sähkömoottoritehdas, ja siellä on ruokasalissa Tuven tekemä tämmöinen iso seinämaalaus. Ja tuon elämäkerran mukaan siinä kävi sillä tavalla, että tämä Strömbergin
sähkötehtaan johto oli yllättynyt, että ai, tämä oli näin ikään kuin mielikuvituksellinen ja fantastinen tämä työ. Eli he olivat odottaneet, että se työn sisältö jotenkin selvemmin liittyy siihen tehtaan maailmaan. Ja sitten Tuve varmuuden vuoksi, kun hän huomasi, että tämä tilaaja ei ole aivan tyytyväinen siihen tauluun, niin hän teki sitten sinne toisen. Eli Strömberg on saanut sitten tavallaan 2 suurta seinämaalausta. Sitten tuolla mainitaan edelleen, että Porissa tehtiin yksityisenä rahoituksena lastentarha, ja sen lastentarhan piirsi Reima Pietilä. Reima ja Raili Pietilä oli tämä arkkitehti pariskunta, joka on piirtänyt paljon julkisia kohteita Suomessa. Ja sitten Tuven niin keski-iän elämänvaiheesta me tiedetään, että hänen läheinen ihminen Tuulikki Pietilä on tämän Reima Pietilän sisko. Ja se oli ehkä semmoinen luonteva yhteys, että sen Porin lastentarhan nimeksi tuli Taikkurihattu, joka on yhden muun kirjan suomalainen nimi. Ja sitten he kysyivät myös, vaikka siinä vaiheessa Tuve oli jo 70, niin hän vielä halusi sinne lastentarhaan tehdä myös tämmöisen seinämaalauksen. Ja aiemmin, just 50-luvulla, niin niitä on monilla muuallakin. Kotkan ammattikoulussa, Haminan seurahuoneella, sen nimi on Tarina merenpohjasta. Sitten Helsingin Domus Academicalla eli opiskelijoiden asuntolassa on seinämaalaus. Ainoa niin kuin kirkkoihin liittyvä, eli alttaritaulu, jonka Tuve Jansson on tehnyt, niin on Teuvan kirkossa. Taitaa olla siis Etelä-Pohjanmaata. Eli se oli ainut alttarimaalaustyö, jonka hän on tehnyt. Jos taas ei halua matkustaa ikään kuin nähdäkseen tätä Tuve Janssonin kuvataiteellista työtä, vaan haluaa päästä siihen käsiksi jollain muulla tavalla, niin tästä elämäkerrasta tuli hyvin selvästi esille, että nuorempana, silloin kun Tuve Jansson vielä opiskeli 30-luvulla, niin jotta hän olisi saanut elantonsa jostakin opiskelun ohessa, niin hän peri äidiltään tavallaan tämmöisen graafikon, eli piirtäjän työsuhteen, semmoiseen suomenruotsalaiseen pilalehteen kuin Garme. Ja meidän on nykyaikana tietysti aika hankala niin kuin oivaltaa, että jaha, mikä pilalehti, koska meidän aikana tietysti niin sanottu tämmöinen populaariviihde on niin valtaosaltaan televisiossa. Mutta ennen sähköistä tiedonvälitystä oli olemassa ikään kuin tämmöinen kaupallinen tilaus sille, että viikoittain ilmestyi lehti, joka kommentoi just kansainvälisiä ja ajankohtaisia tapahtumia niin, että niitä pilakuvia oli siellä sivu toisensa perään. Ja Signe Hammarstedt Jansson, Tuven äiti, oli piirtänyt sinne ensin, ja sitten Tuve, joka hyvin ison osan siitä piirtämisen taidosta oppi jo ihan sylilapsesta asti seuraamalla äitinsä työtä. Hänen äitinsä piirsi kotona, niin sitten jatkoi tätä pilaajille työskentelyä. Ja vaikka Tuve Jansson muuten on sanonut itse suoraan, että hän ei halua olla mukana niin kuin joukkoliikkeessä tai yhdistyksissä tai hän ei pidä politiikasta, mutta tavallaan se oli taiteilijan niin kuin tapa tai myös välttämättömyys, että hänen piti tuollaista työtä varten, jotta hän pystyi sinne pilalehteen piirtämään, niin hän totta kai seurasi sitten siinä vaiheessa maailman asioita. Ja jo ennen kuin hän joutui noin 30-vuotiaana siihen tilanteeseen, kun koko Eurooppa, että alkoi toinen maailmansota, niin hän oli kuitenkin siellä pilalehdessä jo uskaltanut tavallaan piirtää niin Hitleristä kuin Stalinista. Kaikki kuviin ei tarvinnut laittaa omaa nimeä alle, mutta tietysti se oli sen Garm-lehden päätoimittajan asia sitten arvioida, että mitkä kuvat uskalletaan sinne lehteen painaa. Sitä sanottiin liberaaliksi lehdeksi ja
se osoittaa, että semmoinen epäily esimerkiksi muumipeikkojen tämmöisen perhekeskeisyyden takia, minkä joku voi esittää, että oliko Tove Jansson niin kuin ajatusmaailmaltaan hyvin tämmöinen niin kuin perhekeskeinen tai konservatiivinen, niin siihen tuo niin kuin paljon laajennusta se, että huomaa, että hänellä on ihan toisen tyyppistä piirtämisen historiaa monta vuotta näistä uutistapahtumista. Täällä tosiaan sivutaan niitä sekä kuvataide- että kirjallisuuspiirejä, joita Tove Jansson tunsi eri vuosikymmeninä, mutta onneksi tätä kirjaa ei ole paisutettu liian paksuksi, koska tavallaan erilaisten kulttuuripiirien takia tästä olisi saanut puolta paksumman kirjan, jota sitten ihmiset ei ehkä ehtis tämänkään vertaa lukea läpi. Mutta mä uskon, että ihan elämäkerran taloudellisten reunaehtojen takia niin Tuula Karjalainen, tämä kirjan tekijä, on joutunut rajaamaan sen pois, että paljon Tuveen liittyvää Suomessa ovat muistelleet suomenruotsalaiset, ja tietysti he on kirjoittaneet omat muistelmansa ruotsiksi. Ja tästä näkee tästä kirjasta, että jotta elämäkerran kustannukset ei nouse ihan kamalasti, niin Tuula Karjalainen ilmeisesti, niin minä päättelin, niin on päättänyt, että jotta hänen ei tarvitsisi käyttää hyvin ammattikääntäjä pitkien muistelmasitaattien ottamiseen mukaan, niin hän ei hyvin paljon sellaista aineistoa ole tuohon kirjaan ottanut. Sinänsä mä suosittelin teille, ketkä luette mahdollisesti kummallakin kielellä, suomeksi sekä ruotsiksi kirjoja, että ne alkukieliset muistelmat on myös hyvin, niin kuin, niistä tulee semmoisia aha-kokemuksia, koska kyllähän kulttuuriväki joka vuosikymmenellä oikeastaan keskustelee myös hyvin samanlaisista aiheista, mutta niin kuin vähän eri sävyyn ja eri sanakäänteen, koska meidän kieli muuttuu ja meidän tapakulttuuri muuttuu, niin se on juuri se muistelmien nyanssit, miten ihmiset muistaa keskustelut menneen ja mitkä oli muotisanoja. Niin ne voi monesti olla valaisevia siinä, että te keskustelitte 30-luvulla noin tai 50-luvulla noin. Tove Jansson tosiaan, kun nyt on tänä vuonna 2014 on 100 vuotta kulunut hänen syntymästään, ja hän oli syntynyt 1914, niin me voidaan pitää kiinnekohtina, mistä on helpompi hahmottaa hänen niin kuin elämänvaiheitaan, että silloin kun toinen maailmansota on päättynyt, niin hän on ollut 30 ja vuonna 1964 hän on ollut 50. Ja kun ennen vanhaahan ihmiset joutuu tekemään elämänvalintoja oikeastaan aikaisemmin kuin nykyään, voidaan ajatella, että nykyään nuoruus on pidentynyt, niin totta kai noin niin kuin porvarillisissa elämänpiirissä, jossa valitaan yksi ammatti ja yritetään kouluttautua siihen, niin ihmiset on jo 1900-luvun alkupuolella 30 ikävuoteen mennessä hankkineet ammatin ja avioituneet ja hankkineet lapsia. Mutta Tove Janssonin tausta oli hyvin poikkeuksellinen, koska molemmat hänen vanhemmistaan oli taiteilijoita. Tuven isä Victor Jansson hankki kuvaveistäjän ammatin. Hänestä ei tullut aivan sitä Suomen eturivin kuvaveisto taiteen ryhmää, vaikkakin hänellä on myös tilaustöitä niin, että esimerkiksi Helsingissä pystyy ravintolakappelissa tai Kaisaniemen puistossa löytämään veistoksia, joissa on Victor Janssonin nimi, mutta voi sanoa, että ei hän nyt ollut sillä tavalla niin kuin kaikkein menestyneimpiä kuvataiteilijoita. Mutta hän oli tullut taiteilijaksi sellaisessa iässä, että Suomessa kuitenkin oli hyvin suuri tilaus ikään kuin sille, että jos ajatellaan, että silloin kun Tuve syntyi, niin Suomi ei ollut vielä edes itsenäistynyt 1914. Mutta suomalainen tavallaan niin kuin se kulttuuri, keskiluokka ja kulttuurieliitti oli hyvin innokkaasti etsimässä sitä, että
Suomen kansakuntana pitää löytää myös niin kuin omat säveltäjät ja omat kuvataiteilijat ja omat eepokset niin, että Suomi voidaan ikään kuin osoittaa ulkomaailmalle olevan erillinen kansakunta, eikä vain esimerkiksi jonkun toisen maan maakunta. Niin siinä mielessä taiteilijoilla oli hyvin paljon itseluottamusta tuohon aikaan ja se niin kuin oikeutuksen tunne, että ammattitaiteilijan työ on myös arvokasta, niin se tuli myös siitä ajan hengestä. Victor Jansson tapasi vaimonsa Signe Hammarsten Janssonin Pariisissa, eli kun ennen ensimmäistä maailmansotaa Euroopan rajat oli auki, myös Venäjältä pystyttiin liikkumaan, verrataan vaikka joku sen aikainen maailman kuulutaiteilija Marc Chagall pystyi jostakin Vitebskistä liikkumaan Pariisiin ja takaisin ja myöhemmin Amerikkaan, niin taiteilijat liikkuvat, jos rahavarat sallivat, niin Euroopan keskuksiin. Ja tietysti sitten kun he päättivät avioitua, niin Signe Hammarsten Jansson joutui päättämään, että tekeekö hän sen askeleen, että hän muuttaa miehensä mukana Helsinkiin, koska hän oli riikkiruotsalainen. Ja siinä vaiheessa, kun Suomi oli vielä Venäjän suuriruhtinaskunta, niin totta kai Suomi ja Ruotsin välillä oli tavallaan käytännöllinen raja ja myös tietyllä tavalla henkinen raja. Se oli varmasti riikin ruotsalaiselle vierasta, että Suomi kuului Venäjän valtakuntaan. Mutta hän oli myös hyvin käytännöllisesti päättäväinen ja pystyvä ihminen tämä Tuven äiti, koska tässä perheessä juuri äiti onnistui hankkimaan pysyvän viran. Hänestä tuli graafikko Suomen Pankkiin vuonna 1924 ja sinne häntä on sanottu muun muassa niin kuin suomalaisten postimerkkien äidiksi. Että hänelle tuli paljon tämmöisiä niin kuin näkyviä graafikon töitä sen Suomen Pankin vakituisena työntekijänä. Totta kai hän teki myös muunlaisia töitä, kortteja ja kirjankansia ja lehtien kansia. Ja Tuve oppi häneltä tämän, niin kuin, että pystyy ja luottaa myös siihen, että pystyy vaihtamaan niitä eri ilmaisumuotoja. Että jos yksi taiteellinen työ tai tämmöinen graafinen työ veti paremmin jossakin vaiheessa, niin teki välillä sitä ja sitten taas jossakin vaiheessa vaihto uuteen tulolähteeseen. Että tavallaan jossakin mielessä se oli kotoa opittua myös se Tuve Janssonin niin kuin kyky elättää itsensä täyspäiväisenä taiteilijana. Kun Tuve oli käynyt koulunsa, hän opiskeli kuvataidetta sekä Ruotsissa ja Tukholmassa. Siellähän hänellä oli kiinnekohtana tietysti äitinsä sukulaiset, että hän pystyi sukulaistensa luona asumaan. Ja Tuve on ollut myös lapsena Blidön saaressa viettänyt kesiään, jota niin kuin äitinsä suvun kesäpaikkaa hän sanoo muun muassa niin kuin sen Muumipeikkojen talon esikuvaksi. Niin, hän opiskeli sekä Helsingissä että Tukholmassa, mutta sitten meille niin kuin elämäkerran lukijoina saattaa olla yllättävää, kun meillä on tietysti ihan hyvästä syystä sellainen ajatus, että no miten ammattitaiteilijoille käy sota-aikoina. Ja kun Tuve oli juuri vasta alle 30 ja tosin oli jo vakiinnuttanut itsensä juuri graafikkona ja myös kuvataiteilijana, mutta on aika yllättävää, mikä on mulle kyllä yllätys tässä elämäkerrassa, että se sodan aika, vaikka se on henkisesti rasittavaa ja traagista, kun ystäviä myös kaatui rintamalla, miespuolisia taiteilijoita, tuttavia, mutta koska sodan aikana kaikesta tavarasta tulee pulaa ja ihmiset ei myöskään luota rahan arvoon. Kukaan ei voi tietää, että syökö laukkaava inflaatio rahan arvon ja leikkaako valtio esimerkiksi devalvoiko rahaa 10%.
niin nekin pääkaupungissa, joilla oli tuloja jostakin ja afäärejä, niin eivät halunneet säilyttää omaisuutta rahassa, vaan yrittivät ostaa jotakin. Ja kun oli säännöstely ja tavarasta puute, niin rahat pantiin sitten vaikka taiteeseen. Tove Janssonkin pystyy yllättävän paljon omastakin mielestään myymään sota-aikana maalauksia. Ja se oli myös yksi motiivi, että vaikka Helsingissä oli hälytyksiä pommitusten takia, niin hän myös uhmakkaasti jatkoi sitä ateljeetyötä sellaisissakin oloissa. Tämä elämäkerran kirjoittaja Tuula Karjalainen sanoi, että Tove Jansson oli perherakas ihminen, että hän asui vanhempiensa luona 27-vuotiaaksi asti. Ehkä siinä oli jotain luontevuuttakin, että kun oli taiteilijaperhe, niin hän ei ollut siitä ammatinvalinnasta joutunut mitenkään vastakkain niin kuin kotiväkensä kanssa, vaikka hänellä oli niin kuin erilaisia mielipiteitä maailman asioista kuin isällä. Hänen isänsä oli aika konservatiivinen ihminen ja Tuve taas niin kuin nuoruudessaan hänen ystäväpiirissä oli paljon vasemmistolaisia ihmisiä ja myös Suomen juutalaisia, joita hänen isänsä jotenkin suhtautui heihin epäilevästi. Mutta Tuve oli kuitenkin niin kuin läheisissä suhteissa kotiväkeensä ja myös nuorempiin veljiinsä. Hänellä on 2 veljeä, joista kummatkin työskentelivät myös luovilla aloilla. Hänen nuori veljensä Lasse jatkoi sitä muumisarjakuvien piirtämistä sitten myöhemmin, kun siitä tuli jo tavallaan sen koko Eurooppaa koskevan läpimurron jälkeen suorastaan rasite siitä työsopimuksesta Englantiin Tuvelle itselleen, niin sekä Tuven äiti että Tuve pystyivät tavallaan preppaamaan ja kouluttamaan Larsista uuden muumisarjakuva näiden tilausten tekijän. Mutta totta kai hänellä oli se ammattitaiteilijan niin kuin toive, että hän tarvitsee sen oman tilan, oman atelieen, jossa hän voi niin kuin keskittyä siihen omaan työhönsä. Ja hän ensin vuokrasi Ullalinnan kadulta ateljeita, joka oli tavallaan traagisista syistä, kun tosiaan niin kuin äsken mainitsin, niin näitä nuoria kuvataiteilijoita, miespuolisia kuvataiteilijoita myös kaatui jatkosodankin alussa esimerkiksi hyvin monta, niin tähän ateljeeseen liittyy myös tämmöisiä tunnesuhteita, miksi Tove Jansson sen ensin vuokrasi, että se oli ollut aiemmin hänen jollain ystävillä, jotka olivat kuolleet. Ja sitten myöhemmin hän rupesi miettimään, että pystyisikö hän sen atelieen ostamaan. Ja se oli tavallaan semmoinen konkreettinen päämäärä, jonka takia hän myös suunnitteli sitä niin kuin taloudellista elämäänsä, että tavallaan yksi motiivi ryhtyä tekemään muumeista sanomalehti sarjakuvaa, joka löi läpi ensin Englannissa, niin oli se, että siitä sodan jälkeen, jolloin kaikki sodassa olleet maat oli tietysti kärsineet paljon, varmaan Englantikin myös, mutta siellä oli tietysti isommat markkinat, niin sellainen lehti kuin Evening News, jolla oli sitten myös tavallaan kontakteja muihin sanomalehtiin. He pystyivät myymään sitä sopimusta, minkä he Tuven kanssa teki, niin eteenpäin. Niin se oli tavallaan se semmoinen tavallaan portti suoraan kansainvälisille markkinoille. Että tämä elämäkerran kirjoittaja Tuula Karjalainen antaa hyvin selvästi ymmärtää, että se muumien läpimurto tapahtui oikeastaan niin kuin Keski-Euroopan kautta. Että ensin muumeja käännettiin, ne oli ilmestynyt ensin tietysti ruotsiksi ja saaneet jonkin verran huomiota myös Ruotsissa, mutta Suomessa niitä ei ensin käännetty ollenkaan samaa tahtia kuin mitä Tuve ruotsiksi niitä kirjoitti. Ja sitten vasta kun nämä sanomalehtisarjakuvat alkoi saada
saada näkyvyyttä Englannissa ja myös kirjat Saksassa, niin sitten havahduttiin, että meillä onkin niin kuin tämmöinen muu maailma, joka puhuttelee ihmisiä tuolla. Ja hyvin jännittävästi tässä elämäkerrassa kerrotaan, että juuri Lontoossa tavaratalot ensin keksi tämän, että voidaan järjestää ikään kuin tämmöisiä asiakastapahtumia, joihin alettiin tehdä myös näitä muumiteemaisia tuotteita. Ja sen kaupallisen menestyksen halusivat sitten kopioida Tukholmassa NK ja sitten Helsingissä Stockholm. Että totta kai, kun täällä markkinat on pienemmät ja varsinkin kun oli vielä häthätää 50-luvun alussa selvitty pula-ajasta, niin eihän se voinut se muumien ympärille oleva business olla samanlaista sitten kuin myöhemmin, niin kuin me oikeastaan kaikki varmaan muistetaan, että 90-luvulla näiden televisioanimaatioiden myötä tuli tavallaan uusi aalto sitä muumiteemaa. Mutta täällä sitten kirjassa on, jotta se kirjallinen työ valottus, minkälaisia vaiheita siinä oli, niin Tuula Karjalainen kuvaa myös sellaista Tuuven ystäväpiiriä, johon hän joutui kirjailijoiden ja kulttuuripoliitikkojen kautta. Eli sodan aikana paitsi niin kuin kuvataiteilijat, niin Kauniaisissa Helsingin ulkopuolella siellä kokoontui Aatos Virtasen huvilassa. Kauniainen on nykyään ainakin leimallisesti hyvin tämmöinen niin varakkaiden ihmisten kaupungin osa. En tiedä, oliko se yhtä selvästi sitä jo 60 vuotta sitten, mutta hyvin jännittävää on se, että Aatos Virtanen oli kulttuuripoliitikkona ja myös kansanedustajana. Itse asiassa sitä suomenruotsalaisten vähemmistöä, jotka oli niin kuin hyvin sitoutuneita, sanotaanko kulttuurivasemmistoon. Hän oli ensin kansanedustajaehdokkaana sosiaalidemokraattien listolta vuonna 1936. Suomessahan saatiin aikaiseksi myös niin kuin Suomessa sanotaan punamulta-yhteistyö, eli Suomessa oli keskustan ja sosiaalidemokraattien hallitus vuonna 1937, mutta totta kai sitten sodan jälkeen, kun taas laitavasemmisto vapautui ja tavallaan sodan jälkeen kylmän sodan takia niin kun mielipiteetkin kärjistyi, niin ehkä se oli siitä ajanhengestä kiinni, että Aatos Virtanen sitten myöhemmin oli myös SKD:n eli niin kuin ensimmäisen sanottuna kommunistien ehdokkaana, mutta näille kulttuurivasemmiston ihmisille hyvin usein niin, että he ei suostuneet tähän niin sanottuun niin kuin puolueohjaukseen. Eli monetkin heistä sitten hyvin nopeasti erosivat näistä kulttuurilehtien tai sanomalehtien kulttuuritoimitusten niin kuin toimittajan paikoilta, jos heitä yritettiin liian paljon ruveta sitten tämmöiseen niin kuin neuvostoliittolaistyylisesti ohjaamaan. Että Aatos Virtasta on sanottu niin kuin aika lailla idealistiksi, ja se liittyy hyvin konkreettisesti Tuueen, koska heillä oli sitten hyvin pitkä seurustelusuhde, ja oli tavallaan myös hyvin vain niin kuin sattumista kiinni, että he ei menneet naimisiin, koska Tuve oli jo siinä vaiheessa sen ikäinen, muistetaan juuri se, että niin kuin aikaisemmina vuosikymmeninä 30-vuotias ihminen on jo hänet ymmärretään paljon iäkkäämmäksi kuin meidän aikana. Ja Tuve oli jo nähnyt tavallaan näitä taiteilijapiirien niin kuin vapaita suhteita niin paljon, että hän tiesi sen, että vaikka ne voi olla ikään kuin hyvin niin kuin euforisia, mutta ne on myös hyvin kuluttavia tämmöiset rakkaussuhdemylläkät. Että hän myös hyvin niin kuin järkeilevästi ajatteli, että kuitenkin, että pitäisikö heidän mennä naimisiin Aatos Virtasen ja hänen. Mutta tämä Aatos Virtanen hän oli sitten jossain vaiheessa kertonut Tuuvelle, mitä Tuve sitten ystävilleen kirjeessä on kertonut. Tämä kertoo tämä elämäkertoja, että hän on saanut hyvin paljon niin kuin Tuven ajatuksista niin kuin selville niistä kirjeistä, mitä Tuve kirjoitti Amerikkaan yhdelle ystävälleen, joka muutti Suomesta sinne. Tämä ystävä oli juuri alun perin Venäjältä muuttanut juutalaistaustainen ihminen, jolle tietysti se
juutalaisvastainen 30-luvun ilmapiiri, vaikka se ei heti ollut koskenut Suomea, mutta kun hän oli joutunut pakenemaan yhden kerran Venäjältä vallankumouksen tieltä, niin tämä Tuven ystävä, hänellä oli niin kuin hyvä elämänkokemus niin kuin pelätä, että se niin kuin natsi-Saksan juutalaisvastaisuus voi levitä myös Pohjoismaihin. Ja hän oli muuttanut Amerikkaan, ja koska hän oli ollut Tuven läheisimpiä nuoruuden niin hänelle Tuve vielä kirjeessä kertoi hyvin tarkasti myös yksityiselämänsä vaiheita. Ja näistä kirjeistä käy ilmi, että Tuve olisi kyllä halunnut mennä Aatos Virtasen kanssa naimisiin, mutta Aatos oli kertonut, että hän oli joskus nuoruudessaan jotenkin kokenut jotakin niin kuin henkilökohtaisia kokemuksia niin tuskallisina, että hän oli jotenkin päättänyt, tämä Aatos, että hän yrittää toimia niin kuin ihmisten puolesta yleisellä tasolla, juuri politiikassa tai kulttuurityössä, mutta että hän halusi pitää niin kuin tämmöiset intiimit ihmissuhteet itsestään kauempana. Että hän selvästikin niin kuin seurusteli naisten kanssa, mutta ei halunnut ilmeisesti mennä naimisiin ja perustaa perhettä. Ja se oli sitten loppujen lopuksi Tuvelle pettymys, mutta se miksi elämäkerran kirjoittaja kuvaa tätä, valottaa tätä asiaa myös näin pitkästi tietysti, niin me voidaan arvata, että se syy on myös se, että me myöhemmästä Tuve Janssonin elämän vaiheesta tiedetään, että hän sitten keski-iän jälkeen huomasi, että hän luo myös ihmissuhteita, läheisiä ihmissuhteita myös yhtä hyvin naisten kanssa. Mutta tästä elämäkerrasta näkee, että se ei ollut ikään kuin kysymys, joka olisi ikään kuin pyörinyt Tuve Janssonin niin kuin mielessä nuoruudesta asti. Että sehän on varmasti hyvin niin kuin yksilökohtainen asia, että vaikka joku päätyisi niin kuin nykyään sanotaan homo- tai lesbo ihmissuhteeseen, niin sellainen kokemuskaan ei välttämättä ole ihmisillä nuoruudesta saakka. Ja sitten myös koska Tuve Jansson oli taiteilijapiirissä kasvanut, niin vaikka hänellä oli ensin ollut tämmöinen ikään kuin yllättävä romanssi teatteriohjaaja Vivica Bannerin kanssa. Ja Vivica Banner oli kuuluisa ikään kuin tämmöisistä kiihkeistä ihmissuhteista, joita tuli ja meni. Että se ei ollut millään tavalla niin kuin uutinen, ei Tuvelle eikä kenellekään muullekaan. Ja sen jälkeen, kun heidän tavallaan tämmöinen romanssi päättyi, niin Tuve vielä pystyi vielä hyvin niin kuin, olematta itse ahdistunut, niin miettimään, että no meneköhän sen Aatoksen kanssa naimisiin vai onko ikään kuin hänen elämänsä käänne se, että hän huomaakin, että hänen elämänsä kuuluukin niin kuin rakkaussuhteet naisiin. Mutta hän ei mitenkään niin kuin ahdistunut siitä valinnasta, vaan hän odotti, että mitä elämä näyttää. Ja totta kai sitten myöhemmin tässä kirjassa kerrotaan, että jotenkin hän niin kuin koki sen myöhemmän elämän, kun hän usean vuosikymmenen ajan eli sitten Tuulikki Pietilän kanssa, niin hän koki sen helpoksi, että Tuulikki Pietilä oli myös ollut ammattitaiteilija ja se käsityöläisyys näillä Pietilän lapsilla, siis tällä arkkitehti Reima Pietilällä ja Tuulikki Pietilällä, heidän isänsä oli kirvesmies ja sitten totta kai arkkitehdin ammatti on jotenkin hyvin käytännöllinen myös ja Tuulikki Pietilä oli myös hyvin käytännöllinen ihminen, niin ilmeisesti niin kuin Tuvekin koki, että semmoinen elämänmuoto, mistä hän piti, että mennään esimerkiksi kesällä hyvin karuihin oloihin saareen ja tavallaan huolehditaan siellä itse kaikesta, mitä niin kuin saaressa asumisessa tarvitaan ilman niin kuin mukavuuksia, niin siihen tarvitsee tietynlaisen ihmisen. Että paljonhan niin kuin elämän tavassa on kiinni tämmöisistäkin asioista. Se muumien maailman merellisyys, niin kuin tulin aikaisemmin maininneeksi, että Tuve Jansson oli lapsena ollut siellä äitinsä suvun Blidösaaressa, niin sieltä tuli se muumien talo,
mutta sitten tämä niin kuin haastava ja uhkaava meri, niin se taas tulee sitten Suomen saaristosta Pellingistä, jossa oli niin kuin hyvin monien Helsingin keskiluokan perheiden tapa, kun ei vielä ollut varaa niin kuin nykyään kesämökkeihin, niin ihmiset vuokrasivat kesäkuukausiksi huviloita. Mutta tosiaan, niin kuin olette saattaneet TV-dokumenteista sitten myöhemmin nähdä, niin Tove Jansson oli tavallaan myös elämänmuodossaan piti juuri tämmöisestä tietystä askeettisuudesta ja sitten karuuden läheisyydestä, että hän sitten meni myös sinne ulkosaaristoon päin, jossa ei todellakaan ollut mitään tämmöisiä niin kuin parametrahuviloita. Hän sanoi, että hänellä oli ensin sodan aikana, kun hän rupesi kirjoittamaan näitä muumiaiheisia satukirjoja, hänellä oli ensin mielessä se muumien maailma tavallaan niin kuin kuvitteellisena pakopaikkana siitä sodan aikaisesta rasittavasta ja surullisesta ilmapiiristä, että ne muumihahmot alkoi tulla sitten vasta pikkuhiljaa. Jos katsoo niitä yksittäisiä muumikirjoja, niin siellähän ilmaantuu kirja kerrallaan sinne kirjoihin yksittäisiä uusia hahmoja. Että se oli selvästi hänelle se asioiden järjestys, että ensin hän kuvitteli sen tavallaan sen miljöön, missä nämä hahmot seikkailevat. Kuunnellaan tästä elämäkerrasta. Mulla on tässä tuo Helsingin Näkövoimaisten äänikirjaston äänikirja ja siihen on luettu aika onnistuneesti tämä Tuula Karjalaisen elämäkerta ja mulla on tässä muutama esimerkki juuri tästä varhaisesta, miten nyt sanottaisiin, varhaisesta keski-iästä tai myöhäisestä nuoruudesta ja myös lapsuuden aikoihin viittaavasta näistä niin kuin, niistä vuosista, jolloin niin kuin elämänkokemukset muotoutuu. Ja otetaan ensin semmoinen kohta, jossa me yllättävästi kuullaan se, että miten niin kuin tämmöinen meidän mielestä varmastikin niin kuin tämmöinen niin kuin synkkä ja iloton pula-aika, niin se luo kontrastia myös tämmöiseen taiteellisen perheen niin kuin bohemisuuteen ja epäsovinnaisuuteen. Muistetaan edelleen, että sekä Tuven isä Viktor että äiti Signe oli niin kuin ammattitaiteilijoita ja siinä perheessä oli myös niin kuin kykyä heittäytyä jotenkin niin kuin siihen ammattitaiteilijoiden niin kuin mentaliteettiin ja se vaikutti totta kai myös siihen perheenjäsenten keskinäiseen dynamiikkaan. Ja miten mä nyt sanoisin, tästä ensimmäisestä näytteestä, minkä soitan teille, niin käy myös hyvin esille se, että silloin kun elämäkerta on kirjoitettu rehellisesti, eli jos elämäkerran tekijällä on ollut niin kuin saatavilla semmoisia niin kuin aidolta tuntuvia muisteloita siitä, miten ihmisten tunteet myös törmää toisiinsa, niin se on aika koskettavaa, että huomaa, että myös menestyneissä ihmisissä niin kuin on niin kuin vastakkain myös ne samat ristiriidat, mitä kaikki ihmiset kohtaa. Että ihmiset voi vaikka lasten ja vanhempien suhteessa kohdata sitä, että no arvostatko sinä minua tarpeeksi, tai rakastettiinko minua kotona tarpeeksi, tai saiko joku toinen perheenjäsen huomiota enemmän kuin joku toinen. Niin sen takia minusta tämä ensimmäinen esimerkki on aika puhutteleva, joka alkaa oikeastaan semmoisesta anekdootista, että toisen maailmansodan jälkeisenä vuosina pula-ajan keskellä niin tämä Janssonien perhe sai päähänsä hankkia apinan. Tai siis se tuli perheeseen vahingoissa. Mä en kerro tätä enempää, vaan kuunnellaan tämä tästä kirjasta. Ja sitten hauskasti tämä, vaikka Tuve oli jo siinä vaiheessa 30-vuotiaana jo muuttanut pois kotoa, mutta tämä oikean apinan läsnäolo siellä perheessä, niin tavallaan palautti mieleen semmoisia tunnesuhteita, jotka liittyy niin kuin lasten ja vanhempien, hänen ja isänsä keskinäisiin tunnesuhteisiin lapsena. Ja siksi tämä kohta on kiinnostava.
Sodan jälkeen ihmisillä oli tapana ilmoitella tavaroistaan, joita he halusivat vaihtaa esimerkiksi voihin tai perunoihin. Janssonien lapset huomasivat ilmoituksen, jossa haluttiin vaihtaa apina. Sisarukset luulivat sen tarkoittavan veneen niin sanottua apinapurjetta, jollaista he olivat etsineet. Mutta kyseessä olikin oikea pieni apina, joka hyppäsi Lars-veljen syliin ja istui siinä tyytyväisenä. Emmekä voineet lähteä ilman sitä, koska se tahtoi mukaan. He eivät saaneet purjetta, vaan uuden perheenjäsenen. Tuve kertoi, kuinka koko perhe alkoi pian käyttäytyä kuin apinat, huitoa käsillään, lörpötellä, hyppiä ylös alas. Apinalla oli häkki Tuven ateljeessa. Faffan kiintyi eläimeen, ja hänen oli helpompi osoittaa rakkautta ja hellyyttä apinalle kuin lapsilleen, kuten Per Olof on todennut. Tähän samaan myös Tuve viittasi kuvanveistäjän tyttäressä. Isä rakastaa kaikkia eläimiä, sillä ne eivät sano hänelle vastaan. Eniten hän pitää karvaisista, ja nekin rakastavat häntä, koska tietävät saavansa tehdä mitä haluavat. Sisarukset antoivatkin apinan isälleen. Kukaan heistä ei sitä halunnut. Tuo pieni otus oli hankala, ei vähiten siksi, että se haisi pahalta ja niin voimakkaasti, että koko ympäristö alkoi haista. Se oli myös tottelematon, puri vieraita ja dominoi kaikkien elämää. Faffanille se oli kuitenkin rakas. Veli Per Olof otti valokuvan siitä, kun apina yritti napata isän suusta namupalan. Veli ajatteli myöhemmin, että kuva oli tuskallinen Tuvelle. Siinä näkyi niin selkeästi, kuinka isä hemmotteli pientä ilkeää ja arvaamatonta eläintä. Isä soi apinalle sen rakkauden ja huomion, mitä tytär kovasti kaipasi. Tuve kuvasikin toisessa novellissaan pienen tytön apinaan kohdistunutta mustasukkaisuutta. Tyttö oli hän, mutta todellisuudessa apina tuli perheeseen vasta kun Tuve oli jo aikuinen. Tämä Tuven isä Viktor oli juuri siis vähän aikaa Tuven syntymän jälkeen, silloin kun Suomessa oli sisällissota vuonna 18, niin hän oli valkoisten joukoissa valtaamassa takaisin Helsinkiä, ja elämäkerrassa annetaan siinä alussa ymmärtää, että ne sisällissodan kokemukset, vaikka Viktor Jansson ei mitenkään haavoittunut niissä sisällissodan taisteluissa, mutta ne oli selvästi niin kuin jättänyt jälkiä häneen niin kuin psyykkisesti, että hänestä tuli totisempi ja jotenkin auktoritäärinen ja kulmikkaampi ihminen, että se taiteilijoiden elämä sai vähän niin kuin semmoisia synkkiä sävyjä sikäli, että hänellä oli näitä sodan aikaisia tovereita, joiden kanssa he silloin 20-luvulla piti niin kuin juhlia ja muisteli niitä sotatapahtumia, mutta niissä oli jotain semmoista ahdistunutta niissä juhlimisissa, että elämäkertoja päättelee, että siitä myös saattaa juontua niin kuin Tuven niin kuin pasifismi, että hän oli nähnyt kotona myös sen, että vaikka ei tule niin kuin fyysisesti invalidiksi sodassa, mutta se jättää niin kuin jälkiä ihmiseen. Ja muistaakseni tässä seuraavassa näytteessä voi myös kuulla sitä, että miten tuohon aikaan myös miehet saattoi pitää itsestään selvänä, että heillä saa olla hyvin jyrkkiä mielipiteitä naisista. Tämä on mielenkiintoista kuunnella tämä seuraava pätkä. Vaikka toisaalta tietysti kuvan veistossa on se hyvin laaja alue, että kuvan veistijät veistää myös naishahmoja veistoksiin. Ja tämä on kiinnostava sen takia, että tästä kirjasta käy ilmi, että jos osaa oikean niin kuin tarkkaavaisuuden kanssa Helsingissä liikkua, niin Helsingissä on edelleen julkisia veistoksia, just Viktor Jansson tekemiä, jossa myös Tuve lapsena on ollut mallina. Mutta kuunnellaan tästä yksi esimerkki tältä kirjasta. Go to bookmark 7. Enter bookmark 7. Ja ainakin Esplanadin kappelin veistoksessa leikki Tuve oli merenneidon mallina. Tytär oli jo kasvanut nuoreksi neidoksi, kun isä kuvasi hänet veistoksessaan convolvulus. Nimi tarkoittaa köynnöskastia.
jota kutsutaan tavallisesti elämänlangaksi. Ja teoksen esittämä tyttö onkin erottinen ja notkea kuin kiipeilevä köynnös. Veistos pystytettiin vuonna 1931 Kaisaniemen puistoon, jossa se on edelleen. Tuve kuvaili alastonmallina oloaan Rouvien Krokkisillassa Lallukassa 1937. Otin isän konvolvulusasennon. Askel eteen ja käsiä nostetaan hieman. Oikein pieni viipyilevä askel. Varpaankärjet hiukan sisäänpäin ja käsissä haparoiva liike. Se kuvaa heräämistä tai nuoruutta, sanoi isä. Vaikka suhde isään oli monien ristiriitojen raskauttama, silti kontakti ei koskaan täysin katkennut, vaikka se saattoi joskus olla suorastaan vihan sävyttämä. Molemmilla oli vahvat yhteiskunnalliset ja poliittiset näkemykset, mutta heidän mielipiteensä olivat niin kaukana toisistaan, että he eivät pystyneet ymmärtämään toistensa arvomaailmoja. Ehkä tuo katkelma alku, kun siinä ymmärrettiin, että ai jaa niin, että Tove Jansson lapsena oppi sen niin kuin, taiteessa itsestäänselvän asian, että voidaan olla mallina toisen taiteilijan työlle, niin hänelle varmasti myös syntyi sitä, niin kuin se hienosti sanotaan, integriteetti tai semmoinen kyky niin kuin suojella omaa niin kuin yksityisyyttä. Tästä elämäkerrasta käy ilmi, että sitten 50-luvulla, kun hän löi läpi Euroopassa juuri niillä muumiaisilla sarjakuvilla, niin missään vaiheessa hänellä ei niin kuin menestys ikään kuin noussut päähän. Hän ei ollut hullautumassa siihen, vaikka häntä niin kuin varmasti kustantajat ja ne, joilla nämä liikesopimukset oli, niin pyysivät, että hänen pitää esiintyä ja olla mukana tapahtumissa. Mutta hänellä oli niin kuin sukulaisten ja lähipiirin niin kuin ammattitaiteilijoista se malli, että se on työ ja tavallaan, vaikka siellä on fyysisesti niin kuin huomion keskipisteenä, mutta että on täytynyt tottua siihen julkiseen työhön niin, että se ei nouse päähän. Ja niin kuin mä aikaisemmin kerroin, niin sen 50-luvun menestyksen ja sen muumien sarjakuvan Englantiin piirtämisenkin motiivi oli oikeastaan taloudellinen, että hän halusi ostaa sen ateljeetilansa Ullalinnan kadulta Helsingissä itselleen ja ilman säännöllisiä tuloja niin se olisi ollut mahdotonta. Mutta tässä on vielä perään, tuon äskeisen katselun perään, niin, koska se on niin eri aikakaudelta tämä tapakulttuuri, niin valottaa ehkä näitä tämmöisiä särmikkyyksiä, niin voidaan vielä kuunnella pätkä, minkälaisia mielipiteitä tällä Tuven isällä oli silloin, kun Tuve oli pieni. Eli ollaan kuitenkin niin varhaisessa ajassa kuin 1920-luku, jolloin tavallaan ihan tapakulttuuri oli erilainen. Go to bookmark. Form. Clear. Set bookmark. Press enter cancel. Go to bookmark. 6. Enter. Bookmark 6. Tuve on kuvanveistäjän tytär kirjassa kirjoittanut, ettei isä pitänyt naisista. Isän mielestä he olivat liian äänekkäitä, pitivät elokuvissa suuria hattuja, olivat epäsosiaalisia eivätkä tottelisi sodassa. Vasta kun heistä on tehty veistoksia, he muuttuvat naisiksi. Ainoat elävät naiset, jotka hän todella hyväksyi, olivat vaimo ja tytär. Perheen jäsenet ja lähimmät ystävät olivat tottuneet olemaan taiteilijoiden malleina ja muusina. Vaimo Signe eli Ham 1882-1970 oli miehensä veistosten mallina, kuten Tuvekin jo pikkutyttönä. Isä veisti marmoriin hänen kasvonsa teoksessa Tytön pää vuodelta 1920. Veistoksen herkät piirteet ja levollinen ilme hehkuvat vaalean marmorin pehmeää valoa. Jansson teki myös useita suihkukaivoveistoksia, ja ainakin Esplanadin kappelin veistoksessa Leikki Tuve oli merenneidon mallina. Kyllä niin kuin Victor Janssonin vaimo Signe Hammasten Jansson oli myös niin kuin vastavoima tämmöiselle autoritäärisyydelle, että niin kuin aikaisemmin mainitsin teille, että
että tämän Tuven äidin säännölliset tulot sieltä Suomen Pankin graafikon työstä, niin toi sinne kotiin, Tuven lapsuuden kotiin isommat tulot kuin tämä Tuven isän kuvanveistäjän työ, niin myös kannattaa muistaa, että tämän Tuven äidin suku oli riikiruotsalaista niin kuin pappissukua, ja se oli myös tavallaan tämmöisiä sivistyksellisiä pyrkimyksiä, että se oli partioliikettä pantu alulle niin, että tässä elämäkerrassa mainitaan, että esimerkiksi Tuven äiti opetti Tuven veljen suunnistamaan. Ehkä me nyt ajatellaan, että suunnistaminen on niin kuin koululiikuntaan kuuluva itsestäänselvä asia, mutta ilmeisesti tuohon maailman aikaan niin suunnistaminen ei ollut niin tavallinen asia taitona kuin sitä nyt koulussa opetetaan. Että se saa sen kuvan, että Tuven äiti oli myös hyvin tämmöinen päättäväinen ihminen. Jos sinne Helsingin Ateneumin näyttelyyn kesällä vielä ehtii, koska se on auki syksyyn asti ja siellä on tosiaan koko Tuve Janssonin elämäntyöstä niin kuin kattava näyttely, niin kuunnellaan vielä tästä elämäkerrasta malliksi hänen niin kuin perinteistä maalaustaidetta koskevaa tulkintaa, koska maalarithan sitten hyvin usein tekee, jotta he tavallaan miettisivät sitä omaa taiteilijan työn tilannetta, niin oman kuvia. Ja on kiinnostavaa, että kun Tuula Karjalainen on koittanut yhdistää tätä taiteilijatyön kehitystä niihin elämän niin kuin ulkoisiin haasteisiin, niin otetaan tästä nyt yksi esimerkki, miten tämä elämänkertoja kuvailee yksittäisiä maalauksia. Go to bookmark. Form 7. Enter. Bookmark 47. Sodasta ja sydänsuruista huolimatta, tai ehkä juuri niiden vuoksi, Tuve teki ahkerasti töitä. Elämän oli jatkuttava ja laskut oli maksettava. Ennen kaikkea maalaaminen, kuvitukset ja alkanut muumitarinoiden kirjoittaminen olivat tärkeitä nuoren naisen elinvoiman ylläpitäjinä. Työ loi uskoa ja toivoa jokapäiväisen elämän ankeuteen. Muutamat merkittävät maalaukset syntyivät rakkauden myrskyisinä aikoina, ja ehkä niistä voi tavoittaa jotain jälkiä tunteiden vuoristoradasta. Maalaus Atelier 1941 edelsi lopullista vanhempien kodista muuttoa ja on tehty jossain hänen lyhytaikaisista työtiloistaan. Teos on maalattu jatkosodan odotuksen tai puhkeamisen aikoihin. Sen tunnelmassa voi aistia pelon synnyttämää apatiaa ja yksinäisyyttä, olkoon aiheuttajana sitten sota, sen odotus tai pettänyt rakastettu. Taiteilija, nuori nainen, luultavasti Tuve itse, istuu ikkunan edessä kasvottomana, valkoisessa taiteilijatakissaan, kädet avuttoman oloisesti sylissään. Vieressä on maalausteline ja takana pino selin olevia maalauksia tai pinnoitettuja kankaita. Samantapainen tunnelma on samaa naista kuvaavassa ja samana vuonna tehdyssä teoksessa Nainen ikkunassa. Huoneen ikkuna on auki ja sisään näyttää tuulevan niin rajusti, että valkoinen ikkunaverho lepattaa valtoimenaan. Ulkona on kesä, puut heiluvat tuulessa, ruoho on vihreä ja aurinkokin paistaa. Nainen on kääntänyt selkänsä katsojalle. Rekvisiittana teoksessa on kannu, tiiniläistuolin selkämys, peili ja kukkia, eli tekijälle hyvin tyypilliset maalausten elementit. Ehkä voimakkaimpana, jos päätteeksi koitan niin kuin tiivistää, mikä oli se ehkä se voimakkain mielikuva tästä kirjasta, elämäkertakirjasta, niin on ehkä se, että kun siinä Tuve Janssonin muumipeikkojen miljöissä on niin voimakas niin kuin, mielikuvituksen osuus, niin oli yllättävää, että se ainakin elämäkertoja kertoo sen niin kuin olleen myös vastavoima sille niin kuin tommosen sodanaikaisen maailman niin kuin
päällekkäyvyydelle tai ahdistavuudelle. Että on hirmu niin kuin pysäyttävää ajatella, että Tove Jansson ei ollut mitenkään niin kuin etuoikeutetuissa tai tämmöisissä niin kuin suojatuissa oloissa siinä vaiheessa, kun hän tavallaan alkoi tematisoida sitä peikkojen maailmaa. Mutta toisaalta, kun tarkemmin katsoo niitä muumikirjoja, eli niitä aikajärjestyksessä tulleita proosateoksia, niin siellähän on alkupäässä varsinkin juuri tätä niin kuin ympäristön uhkaavuutta sekä tässä Muumit ja pyrstötähti ja Muumit ja tuhotulva. Niin jotenkin se niin kuin mahdollinen niin kuin maailman tuhoutuminen suorastaan niin on sinne kirjoitettu sisään. Hän oli kyllä lomamatkalla 30-luvulla käynyt Italiassa tulivuoren rinteellä ja oli juuri niin kuin viehättynyt siitä kokemuksesta, että niin luonto voi olla myös ikään kuin yksittäistä ihmistä suurempi. Mutta sodan aikana ja sodan jälkeen, kun hänen ikäpolvensa oli joutunut olemaan pommisuojissa, niin se tieto siitä esimerkiksi, että atomipommin pudottamisen jälkeen ei voi enää tulla ulos mihinkään niin kuin elinkelpoisen maailmaan, vaan ne ihmiset, niin kuin Japanissa kävi, niin jää niin kuin totaaliseen loukkuun. Niin se on täytynyt olla hirveän eri tavalla ahdistava asia kuin jopa meille, joille vain niin kuin tuommoinen keskustelu joukkotuhoaseista on niin kuin rauhanliikkeen tai median asia. Se on meille vain asia, jota esitetään kuvitteellisesti. Niin me ei oikein varmaan pystytä ajattelemaan sitä, että miten se asia on vaivannut sellaisia ihmisiä, jotka on itse joutunut kokemaan sen niin kuin perinteisen joukkotuhoaseiden vaikutuksen elämään. Ja tästä seuraavasta esimerkistä, johon mä päätän tämän niin kuin ajatukseni siihen, mitä ajatuksia tämä Tuula Karilaisen uusi Tove Jansson elämäkerta herätti, niin jotenkin se omakohtaisuus on koskettavaa, että Tove Jansson sanoi ihan reilusti, että auttaakseen häntä itseään siinä niin kuin ikävässä ja surullisessa tilanteessa, niin siksi hän rupesi kirjoittamaan muumeista. Eikä hänellä ollut silloin mitään aavistusta, että julkaistaanko niitä kirjoina tai voiko niistä tulla suosittuja. Että hänellä ei ollut tavallaan siinä niin kuin alkuhetkessä minkäänlaista perspektiiviä siihen, että tuleeko niistä juuri se hänen niin kuin ilmaisumuotonsa, joka tavoittaa ehkä niin kuin lukumääräisesti eniten ihmisiä. Hän palasi sitten myöhemmin elämässä ikään kuin perinteiseen kuvataiteeseen, koska se oli ollut nuorena hänelle se kutsumus. Mutta totta kai hän on monta kertaa kommentoinut ja häneltä on monta kertaa kysytty niin kuin muumien synnyn motiiveista. Ja päätetään nyt tämä tunti yhteen tämmöiseen Tuven ajatukseen juuri tästä asiasta. Go to bookmark 7, 9. Enter bookmark 79. Hän on sanonut satujensa synnystä, että vaikka itse olen taidemaalari pohjimmaltani, mutta 1940-luvun alussa sodan aikana tunsin itseni niin epätoivoiseksi, että aloin kirjoittaa satuja. Sotaa ei päässyt pakoon, silti saattoi hetkeksi paeta jonnekin. Mielikuvitusmaailmassa voi hetken hengittää kevyemmin ja saada muuta ajateltavaa. Tuve löysi piilopaikkansa Muumilaaksosta. Kyse ei ollut lopullisesta pakenemisesta todellisuudesta, vaan käymisestä muualla, josta tullaan aina takaisin. Näin hän on itse asiasta todennut. Ensimmäisen kirjansa uudistetun laitoksen esipuheessa vuonna 1995 hän kuvasi kirjoittamisen tunnelmia. Sotatalvena 1939 työni oli seisahtunut. Tuntui aivan hyödyttömältä koettaa piirtää kuvia. Kai voitte ymmärtää, että äkkiä innostuin kirjoittamaan jotakin, mikä alkoi sanoilla olipa kerran. Satuhan jatkosta piti tulla, ei mahtanut mitään,
Mutta puolustelin itseäni sillä, etten ottanut mukaan prinssejä, prinsessoja enkä pieniä lapsia, vaan valitsin sen sijaan pilapiirrosteni äkäisen tunnushahmon ja nimitin sen Muumipeikoksi. Puolivalmis kertomukseni jäi unohduksiin aina vuoteen 1945. Silloin eräs ystäväni sanoi, että tästä hän saisi lastenkirjan. Kirjoita se loppuun ja kuvita, ehkä se hyväksytään. Tämä ystävä oli Aatos, jonka tukemana hän jatkoi kirjan tekemistä ja kuvitti sen. Muumit syntyivät ensimmäisen muumikirjan tekemisen myötä. Muumeja ei voinut olla olemassa ennen muumin maailmaa. Tosin jo ennen 1930-luvulla Tuve oli piirtänyt muumin näköisiä hahmoja, mutta ne olivat yleensä vain vinjettejä, pikkupiilokuvia tai osia signeerauksesta. Ja kehotan teitä tosiaan, jos teillä on kesällä aikaa Helsingissä siihen Ateneum-näyttelyyn tutustua, koska näitä eri työvaiheiden dokumentteja on tallessa ja tavallaan juuri tämmöinen niin kuin taiteilijan työn prosessi käy siellä varmasti myös niin kuin aivan eri tavalla ilmi, mitä olen yhtään pystynyt tässä kirjareferoinnissa teille kertomaan. Kiitos paljon mielenkiintosta.